Suomessa vuonna 2010 kehitetty Dopo on koiran ja omistajan yhteinen liikuntalaji. Harrastajia löytyy jo ympäri maailman ja sitä voi harjoittaa terveen koiran kanssa kuka tahansa. Dopo sopii kyllä ihan kaikenlaisille koirille, isoille tai pienille, ja ei tarvitse olla hyvässä kunnossa, että voi aloittaa, että ne harjoitukset saa sopivaksi niin kuin kaiken tasoisille. Lajissa käytetään erilaisia dopopalloja, tasapainotyynyjä ja puolipalloja, joita on olemassa eri kokoisille koirille. Harjoittelu on usein samaan aikaan hauskaa ja haastavaa. Usein omistajat yllättyvät liikkeiden tehokkuudesta. Et esimerkiksi Dopost on tämmöinen kirja, ja täällä on tosi paljon niin kun ohjeita ja sitten tämmöisiä liikkeitä, että mitä tehdään, että Dopost on liikkeitä koiralle ja ohjaajalle ja sitten semmoisia yhdestehtäviä, eli kolmenlaisia erilaisia liikkeitä. Dopoharjoittelu kehittää koiran ja ihmisen keskittymiskykyä, kehonhallintoa, tasapainoa, liikkuvuutta ja vahvistaa lihaksistoa. Dopo myös tukee ja syventää koiran suhdetta omistajaan. Jatkuvat harjoittelukerrat tuottavat usein myös tulosta. Ja sitten koirat niinku rohkaistuu tekemään ja tulee semmoista alustavarmuutta kanssa, että kun on siinä pallon päällä ja tasapainoalustoilla, ja niin koirat kanssa uskaltaa sitten tehdä enemmän liikkeitä.